Vertaus 10 morsiusneidosta. Silloin taivasten valtakunta on verrattavissa 10 morsiusneitoon, jotka ottivat lamppuunsa ja lähtivät sulhasta vastaan. 5 heistä oli tyhmää ja 5 viisasta. Tyhmät ottivat lamppuunsa, mutta eivät ottaneet öljyä mukaansa. Viisaat sitä vastoin ottivat lamppujensa lisäksi astiat, joissa oli öljyä. Sulhasen viipyessä he kaikki tulivat unisiksi ja nukkuivat. Mutta keskellä yötä kuului huuto, sulhanen saapuu, menkää häntä vastaan. Silloin kaikki nuo neidot heräsivät ja panivat lampunsa kuntoon. Tyhmät sanoivat viisaille, antakaa meille öljyänne, sillä meidän lamppumme sammuvat. Mutta viisaat vastasivat, emme voi, ei se riitä meille ja teille. Menkää myyjien luo ja ostakaa itsellenne. Mutta kun he olivat lähteneet ostamaan öljyä, sulhanen tuli. Ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häihin ja ovi suljettiin. Myöhemmin toisetkin neidot tulivat ja sanoivat, Herra, Herra, avaa meille. Mutta hän vastasi, totisesti, minä sanon teille, minä en tunne teitä. Valvokaa siis, sillä te ette tiedä päivää, ettekä hetkeä,